90-luvulla se on tullut Suomeen ja Eurooppaan. Ja Suomi on itse asiassa, jos Euroopan tasolla ajatellaan, niin Suomi on edelläkävijä ja Pohjoismaat. Pilatesharjoittelu sopii ihan kenelle tahansa. Se on turvallinen ja tehokas laji. Jooga on enemmän henkinen laji. Joogit itse sanoo, että jooga oikeastaan ei ole liikuntaa, kun pilates taas on liikuntaa. Eli itse asiassa se on aika looginen se hengitys. Et jos on aikaisemmin harrastanut joogaa, silloin saattaa mennä hetki siihen ennen kuin oppii pilateshengityksen, koska se on vähän erilainen kuin joogahengitys. Mutta pilateksessa hengitys on tosi looginen, eli kun siihen pääsee sisälle, niin se tulee automaatioksi. Mutta jos on esimerkiksi selkävaivoja tai ryhtiongelmia, tämän tyyppisiä, niin ehdottomasti sellaisille ihmisille selkäkivut lähtee pilateksella pois. Yhden pilatestunnin sisällä voi olla 3 eri tasoa samasta liikkeestä. Ja tämä on just se syy, minkä takia pilatekseen voi jokainen tulla mukaan. Sieltä voi sen tunnin sisältä hakea sen oman tason. Ja samalle tunnille voi tulla lastenlapset ja isoäidit ja isoisät. 7 uutisissa muun muassa uusimmat tiedot hirmumyrsky Katriinan aiheuttamista tulvista. Mutta nyt sisustamista Veera Olssonin johdolla, kun vuorossa on tila. Me näemme taas huomenna. Moi moi!